Määrittely ja arvojoukon käsite. Katsotaan kuvaajan avulla funktion määrittelyjoukon ja arvojoukon käsitettä. Esimerkkinä tarkastellaan funktiota f, jonka sääntö on x toiseen miinus x miinus 4. Määrittelyjoukolla tarkoitetaan semmosia muuttujan x-arvoja, jotka saadaan syöttää tähän funktion määrittelevään sääntöön. Nimittäin joskushan meillä on semmoisia laskutoimituksia, joissa tietyt x-arvot on kiellettyjä. No nyt tässä tapauksessa meillä on polynomifunktio. Potenssi voidaan laskea mistä tahansa reaaliluvusta. Eli ei ole minkäänlaisia kiellettyjä arvoja tälle x:lle. Sen takia tämän funktion määrittelyjoukko on kaikki reaaliluvut. Kun tästä funktiosta piirretään kuva ja sitten saadaan tämmöinen parabeli. Ja niin kuin aiemmin oli puhetta, niin muuttuja x piirretään yleensä tänne vaaka-akselille ja sitten pystyakseli on sitten se ulostulo, joka sieltä funktiosta tulee. Sen kun tätä kuvaajaa katsotaan, niin määrittelyjoukko tarkoittaa niitä kaikkia semmosia x-arvoja, joilla tämä kuvaaja kulkee. Eli semmosia x-arvoja, joita tässä pisteiden koordinaateissa esiintyy, joista tämä kuvaaja koostuu. No vastaavasti arvojoukko tarkoittaa sitten niitä ulostulon arvoja. Se arvojoukko tarkoittaa erityisesti niitä kaikkia arvoja, mitä se funktio voi saada, kun sinne syötetään sisään kaikki mahdolliset x-arvot. Nyt tämän funktion tapauksessa tämä parabeli laskee ensiksi, kunnes tässä kohtaa se kääntyy nousuun. Siitä seuraa se, että nämä erilaiset y-arvot, joissa tämä kuvaaja käy, niin ne ei voi koskaan mennä pienemmäksi kuin tämä parabelin pohja täällä. Sen takia tämän funktion arvojoukossa on alaraja täällä funktion pohjan kohdalla. Nyt jos tarkemmin katsotaan, että mikä tämän pisteen koordinaatit on, niin huomataan, että sen y-arvo on miinus 4,25. Mutta sen sijaan täällä ylöspäin mennessä ei ole minkäänlaista rajaa. Eli jos tässä kuvaajaa piirrettäisiin yhä pidemmälle ja pidemmälle tänne vasemmalle, eli mentäisiin x yhä pienemmäksi, niin huomattaisiin, että tämä kuvaaja nousee yhä korkeammalle ja korkeammalle. Siellä ei ole minkäänlaista ylärajaa. Vastaavasti täällä oikealla puolella, kun mennään, niin se nousee ja nousee. Eli y-suunnassa se kasvaa äärettömän suureksi lopulta. Niinpä sanotaan, että tämän funktion, jota merkattiin f-kirjaimella, sen määrittelyjoukko on kaikki reaaliluvut, eli mitään kiellettyjä x-arvoja ei ole. Mutta sitten arvojoukko, eli AF, on kaikki y-arvot, jotka on vähintään miinus 4,25, eli y suurempi tai yhtä suuri kuin miinus 4,25. Yläsuunnassa siellä ei ole minkäänlaista rajoitusta. Katsotaan toisena esimerkkinä funktiota g, jonka kaava on 4 juuri 1 miinus x toiseen. Eli se on määritelty tämmöisellä säännöllä. Vaan piirretään tähän kaksi kuvaa. Ensimmäisessä on pelkästään se funktion kuva ja seuraavassa sitten selvennän näitä eri asioita. Mutta katsotaan ensiksi tätä yksinkertaisempaa kuvaa, jossa ei ole mitään häiritseviä merkintöjä. Nyt kun tarkastellaan tätä neliöjuurilauseketta, niin neliöjuurihan on määritelty reaaliluvuilla ainoastaan silloin, kun tämä neliöjuurin sisällä oleva lukuarvo, eli juurrettava, on suurempi tai yhtä suuri kuin 0. Jos tänne neliöjuurin sisäpuolelle laitettaisiin negatiivinen lukuarvo, niin silloin neliöjuurta ei ole määritelty tavallisilla reaaliluvuilla. No se asettaa tässä nyt rajoituksia, koska tämä juurrettava on lauseke 1 miinus x toiseen. Nimittäin jos tähän x paikalle pistetään vaikka 3, niin silloin siitä tulisi 3 potenssiin 2, eli se on 9,
ja 1 miinus 9 on miinus 8. Silloin tämä juurittava olisi negatiivinen miinus 8. Ja miinus 8 ei ole määritelty neliöjuurta silloin, kun puhutaan reaaliluvuista. Niinpä tämä x ei saa olla 3. Ja jos katsotaan, että minkälaisia arvoja tähän x paikalle voidaan laittaa, niin huomataan, että luku 1, jos laitetaan, niin saadaan 1 toiseen, eli 1, ja 1 miinus 1 on 0. Eli silloin kun x paikalla on 1, niin me saadaan se 0, ja se 0 oli pienin arvo, mistä me voidaan sitä neliöjuurta ottaa. Mutta jos tarkemmin vielä katsotaan, niin huomataan, että tähän x paikalle voidaan laittaa myös miinus 1, koska x-potenssiin 2 tarkoittaa, että se x paikalle oleva lukuarvo korottaa toiseen potenssiin. Jos siellä on se miinus 1, niin myös se miinusmerkki on mukana siinä potenssiin korotuksessa. Eli se on miinus 1 kertaa miinus 1, niin tulee plus 1. Ja 1 miinus plus 1, niin se on taas 0. Eli siellä on 2 semmoista rajaa, jotka määrää, että millä alueella ne x paikalla laittavat arvot voi olla. Ja kun siitä piirretään kuvaa, niin huomataan, että siitä tulee ympyrän yläpuoli. Jos meillä syötetään sinne jotakin miinus 1 pienempää, niin tästä tulee juurettavaksi negatiivinen. Jos me syöttää jotain 1 suurempaa, niin tästä tulee taas juurettavaksi negatiivinen. Eli näin me voidaan päätellä, että määrittelyjoukko on kaikki sellaiset luvut, jotka on välillä miinus 1 ja 1. Eli tähän kuvaan voidaan piirtää, että tämä alue on se tämän funktion g määrittelyjoukko. Sitten vastaavasti kun katsotaan, minkälaisia arvoja tämä funktio voi saada, jos sinne syötetään näitä lukuja miinus 1 ja 1, niin huomataan, että se funktio on pienimmillään, se on täällä 0, ja sitten se kasvaa tuonne 1 asti korkeintaan. Eli tämä väli 0–1 on silloin tämän funktion arvojoukko. Ja nyt kun funktiota miettii g-kirjaimella, niin määrittelyjoukko mg on miinus 1–1 ja arvojoukko ag on 0–1.